Rekrykoulutus on yhteistyössä työnantajan ja TE-hallinnon kanssa suunniteltu ja toteutettu työvoimakoulutus. Rekrykoulutuksiin haetaan työttömiä työnhakijoita tai työttömyysuhan alaisia henkilöitä, joilla sitten on vielä semmoista ammatillisen kehittämisen tarvetta. Facebookista huomasin ilmoituksen ja päätin, että pistää hakemusta ja ei mulla niinku mitään huonoa sanottavaa mistään. Mä oon ihan tyytyväinen koko konseptiin. Ei kannata miettiä, vaan sen kuvaa laittaa hakemuksen sisälle ja suosittelen kyllä ihan kaikille. No jos joku miettii rekrykoulutusta, niin kyllä mä sanoin, että jos vähänkin kiinnostaa, niin ilman muuta kannattaa hakea. Tämä oli mullekin niinku tuntematon ala, mutta sitten kuitenkin kun pääsi siihen sisään, niin ihan mieletöntä. Kaikki on sujunut ihan ok. Ei ole niinku mitään. On uramuuntaja toiminut hyvin Deleten puolelta, ihan kaikki. Meillä on aika merkittävä henkilöstön lisäämistarve ja tällä tavalla me saadaan niitä hyvin sisään ajettua, koska tässä on pitkä koulutusjakso, niin kuin mikä kuuluu tähän koulutukseen. Me lähdetään siitä, että meillä on hyvä meininki ja täällä on kiva olla kaikkien duunis joka päivä, vaikka työt ei välttämättä aina olekaan niin kivoja. Niin täytyy löytyä se huumori ja hyvä porukka sieltä taustalta, että tätä jaksaa. No, valintaprosessi toimi silleen hyvin, että me saatiin haastatella kaikki niin kuin hakijat. Et esivalinnat oli tehty ja me haastateltiin sitten se niiden perusteella. Mun mielestä se onnistui. Rekrykoulutushan on usein työnantajalle vaivattomampi ja riskittömämpi tapa löytää näitä uusia tekijöitä. No, osallistujalle rekrykoulutus taas on sitten ihan loistava väylä kasvattaa sitä omaa ammattitaitoa. Toisaalta voi olla mahdollisuus jopa kouluttautua täysin uuteen ammattiin ja uuteen alaan. Suurin osa osallistujista työllistyy tänne omaan yhteistyöyritykseen. Uramuuntajan kanssa on ollut helppo tehdä yhteistyötä. Ne on aktiivisia ja hoitavat asioita niin kuin on tässä tavallaan toivottukin, että tämmöinen kaikki hallinnollinen työ, mitä liittyy rekrykoulutukseen, niin meidän ei tarvitse sen eteen tehdä, niin kaikki on hoitunut loistavasti, voin sanoa, että ihan erinomaisesti.